Oot sä surullinen siitä, että sun läppärin taskua näyttää tältä eikä tältä? Kato kuin hieno tää on. Nyt mä näytän teille, miten te saatte tällaisen. Let's go. Ekana mennään Microsoft Edgeen. Sitten kirjoitetaan nämä kirjaimet sinne hakukenttään. Joo. Sitten ota se ensimmäinen, mikä lukee AI Super Lossless Image Encoding. Toi. Ja sitten paina tuosta Select Images ja sitten ota se kuva, minkä sä haluat ja paina avaa. Sitten laita Start ja laita nämä samat, mitä mä laitan tähän. Ja sitten sä voit painaa OK ja sun tästä odottaa toi, miten kauan siinä menee. Tää tuli vähän nopeutuksella, mutta sitten kun se tuli, niin painat tosta ja sitten avaat tiedosto. Ja sitten sen pitäisi näyttää se, että minkälaisen tauskuvan sä sait. Ja sitten voit mennä ihan nätisti nukkumaan, kun sä tiedät, että sulla ei ole enää sumunen tauskuva.